Kuntoilua, saatana. Kuntoilua tässä rutun kanssa. Aidan tekoa vähän. Aita tolppaa pystyy, saatana. Ei vittu, kunto on nolla. Pientä aitaa tähän, saatana. Joutuu lyömään rautakankella. Tolppaa pystyy. Joo, ei oo enää pitkä matka toh kulmaa rutun kanssa täällä, niin. Ai vittu, kuka kurkku takaa. Kaljaa. Ai ai niin. Vittu siinä vahtii. Niin. Tällästä, saatana. Koville ottaa vanhalla. Kunto on nolla. Joo, riittääkö tolpat? On siinä vielä jotain risutolppia, saatana. Paskaa. Näihin tunnelmiin. Mitä ruttu sanoo, niin. Vittu, tää takki on kyllä lämmin. Hengitä yhtä. Äsken tein ilman takkia, saatana, hihattomas. Meinas tulla kylmä taas. Joo. Näihin kuviin. Jatketaan taas.